Tekeekö joku pilaa? Lopettakaa heti! Voi ei! Kasvini! Voi ei! Kasvini! Oi miten kaunis kakka. Oi miten kaunis kakka. Voit itse syödä sen. Voit itse syödä sen. Mutta eihän sedän olisi tarvinnut. Lopettakaa heti! Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Tämä on iso isäni kello. Koputtiko joku? Koputtiko joku? Minun kasvini on. Oi miten kaunis kakka. Voit itse syödä sen. Mutta eihän sedän olisi tarvinnut. Mitä ihmettä? Tässä talossa asuu Viljonkka kakka. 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 Lopettakaa heti! Joo, täällä ei varmaan saa leikkiä Tartsania. Leikitään sitten Tartsania. Lopettakaa heti! Minun kasvini on. Voit itse syödä sen. Tässä talossa asuu Viljonkka kakka. Pyhä jysäys. Pyhä jysäys. Tämä on iso isäni kello. Hupsis! Mitä ihmettä? Pyhä jysäys. Tekeekö joku pilaa? 1, 2, 3. Kyllä minusta tuntuu, että joku koputti. Minun kasvini on. Hei taas! Nähdään joskus!